Tänään tehdään paholaisen pannu. Olkaapa hyvät, toivottavasti tykkäätte. Morjesta pöytään pitkästä aikaa. Välillä nyt taas tätä ruokavideota tässä ajattelin. Olen tuossa 3 kuukautta ollut reissussa matkailuauton kanssa ja eipähän ole tullut tehtyä ruokavideoita yhtä ainoaa. Joo, no toisaalta tämmöinen tauko on ollut ihan hyväkin. Tässä on välillä jo tuntunut siltä, että noiden ruokavideoiden kanssa, että tässä alkaa toistamaan itseään. Ja tuntuu, että kaikki mahdollinen on jo tehty ja varmaan nytkin, mitä olen tässä ajatellut, niin jossakin vaiheessa olen tehnyt, mutta teenpä siitä huolimatta tämänkin nyt sitten taas. Elikkä ohjelmassa olisi paholaisen pannu. Se on sellainen, no punaisesta väristä kai lähinnä saanut tämän nimensä. Ei se mitään tulista tavaraa ole, eikä sillä tavalla, että mutta pitemmittä puhetta, niin katsotaan nyt mitä siihen sitten tulee. Eli tämä katsaus taas tähän, että tarvikkeet, mitä tässä käytän. Tässäpähän näitä. Ohra suurimoita. Toinen vaihtoehto tietysti olisi pitkäjohdainen riisi, mutta kun mä en taikka suosin tätä ohrasuurimmoa, niin mä teen sen ohrasuurimmosta. Sitten täällä on appelsiinimehua, täys appelsiinimehua. Sitten on makea chili, tällaista kastiketta. Punainen paprika, sipulia, sitä on nyt, ne on taas näin surkean pieniä nämä sipulit, niin ainakin noin 2 nyt menee sinne ihan helposti. Sitten valkosipulia. Ja vielä on tällaista kesäsipulia. Sitä ainakin sanoi varret silputtua mukavasti sinne. Eihän täällä minkälaista muuta olekaan kuin tätä pelkkää vartta, mutta se on nyt tällaista tällä kertaa. Sanoinko mä jo tomaattipyre? Jos en sanonut, niin tomaattipyrettä myöskin. Sitten on suikaloitu kinkkuvalmiste. Ja Amerikan pekoni. Joo. Eli nämä nyt sitten ruskistetaan pannulla ja sitä rataa. Sitten mä käytän juoksevaa oivariin ja paistamiseen ja öljyä myöskin käytän tässä, että tämmönen olisi tämä tällä kertaa. Eipä tässä muuta kuin aletaanpa tekemään sitten taas pikkuhiljaa. Joo, mä nyt aloitan tästä ohrasuurimmoiden kypsentämisestä, kun nehän ottaa aika paljon, niin mä haluan varmistaa, että ne tulee kypsäksi saakka. Ja mä nyt kypsenän ne sitten jo tässä etukäteen, niin siinä oli noin 2 vuoden eli ohrasuurimoja. Se oli suolat tietysti, oli tuolla mukana jo. Et siitä lähtee se homma käyntiin. No niin. Sitten olisi silputtu pekoni
menossa pannulla. Tämä suikaloitu kinkku. Näin, no, näitä hiukan freesataan tässä sitten ainakin, että niitä ei välttämättä tarvitse kauheasti ruskistua, että pääsee, että alkavat hieman niin kuin saada kypsyyttä tässä. Suola. Ja pippuria. Tämä näyttö osalta alkaa olla ihan riittävästi. Ihan riittävästi. Ei tarvi yhtään sen enempää. No niin, ja sitten aletaan yhdistelemään aineita ja nyt puulotan sipulit. Ja valkosipulit. Ja nyt sitten niin kuin tämmönen eka vaihe. Joo, se on nyt sitten, ei näitäkään tarkoitus ruskista, nää vaan freesataan tässä. Tän on hemmäinen paikuttaisi, kun ei ole vielä suolaa sittenkään. Eli mä laitan nämä lihapuolet, tai siis tämä pekoni ja mitä tämä nyt sitten oli? Siinä mennään nyt pekoni ja tämä kinkku hommelini. Lähdetään nyt vaikka siitä sitten liikkeelle. Nyt mä laitan se suolaan tässä kohtaa. Joo. No niin.
Pippuria. Grillimaustetta. Oho. No niin. Sitten tulikin ihan runsain määrä. Mutta eipä tuonne haittaa. Sitten voi tätä ohrasuurimmaa tänne myöskin laittaa. Tämmönen määrä varmaan saa riittää. Sitten olisi tämä makea chilisoosi. Happea sinne mehua. Sitten olisi tämä paprikan vuoro. Tomaattipyrettä. Kesäsipulia. Sitten vielä persilia. Makutesti.
Joo. Kelpaa. On makeaa ja on tarpeeksi potkuakin, että mä en ainaka kaipa tuota potkua yhtä lisää. Mä en näistä kauhean tulisista sillä tavalla tykkää, mutta tässä nyt sitä on ihan mun mielestäni sopivaisesti. Eipä siinä mitään. Nyt katsotaan sitten vaan miltä se näyttää lautasella, kunhan mä saan noin koottua tuosta. No niin. Sellaisen näköinen on nyt paholaisen pannu. Joo, tämän näköistä tavaraa. Kotikalja. Kotikalja kyytipojaksi. Oikein hyvä. Sanoisin sopivassa suhteessa makeaa ja on siinä se potkuakin ihan riittävästi, että en ainakaan kaipaa yhtään enempää. Tämä mun mielestäni just sopivaa, että tällaista. No niin. Tässähän tämä nyt sitten taas tällä kertaa oli, että pitkästä aikaa tosiaankin ruokavideo, että tosiaan 3 kuukautta oli nyt yhtä kyytiä matkailuautolla tuolla liikenteessä ja ei tosiaankaan tullut ruokavideoita tehtyä. Mutta tässä nyt tällä kertaa, toivottavasti nyt tykkäätte ja pysytte kanavalla ja seuraatte, mitä mä saan aikaiseksi. Kiitos kaikille paljon ja moikka moi!